Ei kärki enää laulais, oot Helmi Karjalan. On järvi kokenut muutoksen niin valtavan. Hän kysyis missä raja ihmisen oikeuden on muuttaa luonnon luoman järjestyksen. Tää koko aikakausi voimalaitoksen on ollut laskukautta kalakantojen. Oli ennen koijan siika saalis arkipäiväinen. Kudun tappoi veden lasku joka keväinen. Sai järvi tilalle uuden, siis vieraslajikkeen. Se tuohan ilon suuren vetäjille uistinten. On turha viedä verkot apajille muikkujen. Ne kalat on jo menneet ruoaksi kuhien. Vain harva enää muistaa kuohut Pamilon. Useammat syksyn muikkusaaliin mainion. Oli silloin lutin männyt vielä voimissaan, mutta pian nämä kaikki jäävät unholaan. Ken rantoja käy tänään kulkemaan, huomaa ei mennyt tule palaamaan. Hän voi löytää ikimetsät, hiekat rantojen, vain tupatarinoista ja sivuilta vikien. Mut onhan sentään vielä jotain ennallaan. Tulee auringon nousut ja laskut ajallaan. Saahan niistä kuva kavalkadin mainion ja peittää hän ne pinnan alle tulleen vahingon. Mutta miksi minä näitä mietin? Ehkä siksi, kun lapsuuteni siellä vietin. Tänään huomaan sen, tahdoin taikka en. Olen ikivanki Kotijärven Koiteren.